No niin, moro vaan kaikille, se on makettaa näin. Tervetuloa uuden testivideon pariin. Tällä videolla me testataan halvemman kaliberin lonkero, 2,15 €. Extra long drink grape luvataan olevan 4,7% tota alkoholia. Eikä me testata, minkälaista tavaraa on kyseessä. Haju. Hyvin perus lonkero grape, aika niinku mukava tuoksu. Joo, mä antaisin 4 kautta, mitä vittu, 4/5. Väri on tällainen hyvin klassinen Suomen sää, sateisen aarama. Maistellaan. Aika. Tää on aika mukava makuinen lonkero. Hintaiseksi erittäin hyvä, mä antaisin 8,5. Kiitos kun katsoit, moikka!